Tervetuloa mukaan. Tänään me syvennytään sun toimittamaan materiaaliin laattojen maalauksesta Frenchik-maaleilla. Tervehdys. Eli jos oot pähkäillyt, että miten sais vanhat laatat näyttämään uusilla, ilman sitä isoa, tiedäthän, pölystä ja kallista remonttia, niin tää on just sulle. Kyllä. Käydään läpi, miksi maalaus on ihan fiksu juttu, miten se tehdään näille Frenchik-maaleilla niin, että tulos on hyvä ja kestää, ja mitä kaikkea pitää ottaa huomioon. Meillä on pohjana tämä opas aiheesta. Juuri näin. Ja tavoite on antaa sulle selkeä kuva siitä, miten näillä, täytyy sanoa, tosi laadukkailla maaleilla onnistutaan. Joo. Frenchikin alfresco-sarja ja seinämaalisarja on molemmat palkittuja, se seinämaali taisi jopa testivoittaja, ja mikä tärkeintä, virallisesti testattuja ja hyväksyttyä just keraamisten seinälaattojen maalaukseen. Aha, okei, eli ei mitään arvailua. Ei todellakaan. Käydään ne vaiheet läpi, niin ymmärrät, miksi tietyt jutut on tärkeitä ja voit luottaa siihen lopputulokseen. Hienoa kuulla toi virallinen puoli, mutta miksi ylipäätään lähtee maalaamaan laattoja? No se on hyvä kysymys. Useinhan se lähtee siitä, että se vanha väri tai kuvio ei vain näin iske. Ja sitten kun miettii sitä vaihtoehtoa, sitä laattojen pois hakkaamista ja uusimista, Joo, se on ihan eri luokan projekti. Niin, puhutaan ihan eri rahasta, ajasta ja siitä sotkun määrästä. Maalaamalla saat ison muutoksen niin kuin pienemmällä budjetilla ja vaivalla. Ja säilytät sen laatan kestävyyden. Juuri näin. Siinä hyödynnetään sitä olemassa olevaa kestävää pintaa fiksusti. Laatta on pitkäikäinen materiaali ja maalilla sen elämää voi tavallaan jatkaa uudella ilmeellä. Niinpä. Pitää toki olla realisti siinä, että maalipinta ei ole ihan sama asia kuin alkuperäinen lasitettu laatta. Se kuluu eri tavalla ja vaatii vähän erilaista ylläpitoa. Selvä pointti. Mutta jos päädytään maalaamaan, niin mitkä ne Frenchik-vaihtoehdot nyt olikaan? Mainitsit alfresco'n ja seinämaalin. Joo, molemmat on erinomaisia just seinälaatoille. Ne on testattu just siihen. Okei. Onko niillä jotain käytännön eroa? No, ehkä se isoin ero on pinnan kiilto. Seinämaalia on täysin ultramattainen, todella tyylikäs. Alfrescossa taas on sellainen kevyt satiininen pinta, vähän niin kuin puolihimmeä. Ahaa. Ja sitten purkkikoot on eri. Seinämaalia saa isossa 2,5 litran pöntössä, alfrescoa taas pienemmissä 750 ja 250 millin purkeissa. Kätevää pienempiin projekteihin. Joo, mutta se tärkein juttu on huistaa, mihin ne eivät sovi. Eli virallisen ohjeen mukaan ei lattialaatoille. Okei. Eli ei lattiaan, vaikka netissä näkyy kuvia. Eli ei ammeeseen tai suihkualtaaseen. Selvä. Eikä myöskään saunaan tai suojaamattomaan lieden taustaan, missä on kuumaa höyryä. Maali ei myöskään korvaa veden eristystä, se pitää muistaa. Ja ei myöskään tartu, jos laatta on vahattu tai öljytty. Toi lattiajuttu oli kyllä tärkeä tarkennus. Eli seinille kyllä, mutta lattiaan omalla riskillä. No, entäs se itse työ? Lähteessä painotettiin sitä valmistelua tosi paljon. Joo, se on ihan ehdoton ykkösjuttu. Melkein aina, jos maalaus menee pieleen, syy on siinä, että pohjat on tehty huonosti. Eli miten ne tehdään hyvin? Pese, pese ja pese. Huolellisesti rasvanpoistoaineella, esimerkiksi sokerisaippualla. Sitten huuhtele kaikki pesuainejäämät todella tarkasti pois. Ja anna kuivua kunnolla. Okei. Ja koska laatan pinta on usein kiiltävä, lasitettu, niin kevyt hionta parantaa maalin tarttumista ihan oleellisesti. Karhunkieli tai hieno hiomapakani käy hyvin. Eli ei tarvi hioa puhki, vaan karhentaa. Juuri niin, karhentaa. Ja sitten se hionta pöly pois todella tarkkaan. Ja ne vanhat silikonit kannattaa vaihtaa uusiin. Silikonia ei maalata. Okei. Eli puhdistus, huuhtelu, kuivaus, kevyt hionta, pölyt pois ja silikonit uusiksi. Kuulostaa työvaiheelta, mutta varmasti sen arvoista. On. Miten sitten se itse maalaus? Miten siitä saa siistin? Kun pohjat on kunnossa, niin se on yllättävän mukavaa hommaa. Sekoita maali hyvin ensin, sitten levitä maalia tasainen kerros, vähintään 2 kertaa. 2 kertaa vähintään. Joo, se on tärkeää kosteuden kestävyyden kannalta. Käytä laadukasta sivellintä tai pientä telaa. Ja se tärkein juttu, levitä maali ihan normaalisti, älä yritä venyttää sitä liian ohueksi, se ei ole hyväksi. Mutta älä myöskään lotraa liikaa, ettei tule valumia. Eli ei liian pihistellen, mutta ei liian paksultikaan. Juuri näin. Tasainen, normaali kerros. Frenchik-maalien hienous on se, että ne tasoittuvat todella kauniisti, eli siitä tulee sileä pinta ilman suurempaa kikkailua.
Kuulostaa hyvältä. Anna kerrosten kuivua noin pari tuntia välissä. Ja rajauksiin kannattaa käyttää hyvää maalarin teippiä, mutta älä teippaa koskaan tuoretta maalipintaa. Selvä. Eli malttia kuivumisen kanssa. No, millainen se lopputulos sitten yleensä on? Peittyykö ne laattojen saumat? Yleensä kyllä. Maali täyttää ne saumat aika hyvin ja lopputulos on sellainen yhtenäisempi, modernimpi. Voit maalata kaiken yhdellä värillä tai olla luovempi ja käyttää eri sävyjä. Frenchixillä on upea värivalikoima. Joo, on nähnyt niitä värikarttoja. Mutta jos haluat ne saumat näkyviin, niin sekin onnistuu. Voit käyttää jälkikäteen saumatussia tai vaikka ihan ohuella siveltimellä ja Frenchixin Frenchain metallin väreillä vetää ne saumat esiin. Saa vähän luksusta pintaan. Vau, aika monipuolista. Entäs sitten se ylläpito? Miten maalattu pinta pysyy siistinä? Arkipuhdistus ihan miedolla, pesuaineella ja pehmeällä liinalla. Ei hankaavia sieniä tai aineita, ei höyrypesuria eikä voimakkaita kemikaaleja. Okei, hellävaraisesti. Joo. Ja pinnan kannattaa antaa olla kastumatta kokonaan ainakin viikko maalauksen jälkeen. Ja muista se tärkein. Maali saavuttaa loppullisen kovuutensa ja kestävyytensä noin 3 viikossa. 3 viikossa. Joo. Eli sitä ennen pitää olla erityisen varovainen, ei kolhuja, ei kovaa hankausta. Selvä juttu. Siinäpä tuli kyllä tiivis paketti laattojen maalauksesta Frenchicillä. Eli ne avainjutut tuntuu olevan se tosi huolellinen valmistelu, oikeat ja laadukkaat tuotteet, nimenomaan nämä testatut sarjat, ja sitten se maalaus, eli tasaisesti, normaalisti, 2 kertaan. Juuri näin. Näillä eväillä säkin saat varmasti upean ja kestävän lopputuloksen sinne kotiin. Kyllä. Ja kun nyt tiedät nämä perusteet ja mahdollisuudet, niin heitänpä vielä loppuun ajatuksen pohdittavaksi. Sen sijaan, että vaan peität vanhan, niin miten voisit värejen, sen yhtenäisen pinnan tai vaikka just niiden korostettujen saumojen avulla luoda tilaa jotain ihan uutta? Jotain, mikä kertoo just susta ja muuttaa sen tilan tunnelmaa tavalla, jota et ehkä osannut edes ajatella. Miten se maalattu laattapinta voisi olla se sun henkilökohtainen juttu siinä tilassa?